Hei, tuttu musiikki lähtee taas käyntiin, kun jatketaan tätä karttaa, koska ei tässä muutakaan tekemistä ole. Tai no on tämä ihan hyvä kartta kyllä, en mä sitä sano, etteikö se olisi. Mä kyllä oikeasti tykkään tästä kartasta. Niin jatketaan sitä nyt sitten. Mä kuvasin tätä jaksoa jo sellaisen 5 minuuttia tuossa, mutta sitten siinä olikin yksi ongelma siinä nauhoituksessa, niin pitää ottaa nyt uusiksi se sitten. 3. päivää, siis nyt on joulukuun 3. päivä ja 3. päivää pelataan täällä. Otetaan se tuosta. Valitettavasti mä nyt olen vähän spoilaantunut tästä, että mitä täällä on luvassa, mutta toivottavasti se antaa ottaa uudestaan. Jos ei anna, niin sitten ollaan pulassa. Snowman's Belief. No niin, otetaan uusiksi. Eli poistetaan blokkeja lumiukkojen alta, jotta saadaan nyt putoamaan tuonne järveen. Ja itse ei saa pudota järveen. Eli siitä painetaan. Single Bells lähti soimaan. Hyvin yksinkertainen, mä käytännössä vain häviän. ja häviän. Eli minun pitää vain mennä pakoon näitä, kun ne noita lumipalloja heittelevät. Mä voin tällä kirveellä heittää niitä järveen, mutta se ehkä toimii paremmin, kun ei heitetä. Nytpä se ei sitä menekään niin mainiosti. Se oli kiva, kun mä sain sen siinä äsken ihan niin nopeasti laitettua, mutta... Jep. Kun mokaa nauhoituksessa, niin sitten joutuu ongelmiin. Ei, tästä ei tule nyt kyllä yhtään mitään enää toista kertaa. Ei kannattaisi mokata nauhoituksia. Nyt mä heitin sen kirveenkin menemään. Pudotkaa sinne järveen nyt. Hyvänen aika, pudotkaa järveen. Ei, en minä, vaan te. Mä kuitenkin pääsin sen jo läpi. Mä laitan teille, kuulkaa nyt videomateriaalia siitä, kun mä pelasin tämän jo kerran. Siinä on musta laatikko, mutta... Siinä on todiste, että mä sain sen nopeasti läpi. Okei, mitä ihmettä? Mä hävisin. Ne itsekin heittelevät. Eihän tällainen peli nyt vetele. Millä mä voin puolustautua? Heittääkö tämä jotain? Mitä? No ei tämä nyt niin helppoa olekaan sitten. Tääkö mun vaan parkourata täällä? Mitä voin tehdä näillä? Täällä on kirveitä, niin mä voin hakata niitä veteen, mutta mä en voi itse... Ai mä voitin. Niin voidaan mennä seuraavaan. Koska me en nyt enää uudestaan pääse tätä jostain syystä. Mutta näin. Ja sitten otetaan tämä 4. Eli Iceblock, koska tuo oli niin nopea. Sillä ensimmäisellä kerralla siis ainakin. Niin vedetään nyt 4. päivä tähän sitten suoraan, koska näillähän ei tarvitse olla samalla tavalla kuin oikeiden joulukuun päivien, kun tämä ei ole mikään virallinen korsuttavien joulukalenteri, vaan tämä on tällainen joulusarja. Niin saadaan se sitten vähän nopeammin päätökseenkin. No niin, Iceblockissa on siis tehtävänä rakentaa jäätynyt noita. Siis voittaa jäätynyt noita, joka rakennetaan näin. Se laitetaan keskelle altteria, johon spavnaa. Sitten ne kallot saa jäätyneitä. Ei kun siis... Ne kallot jäätyneitä noitia varten saa tappamalla strauta. Ja sitten nuo soul sandy palikat saa sitten arkuista. Nestemäinen jää ja vesi tekevät tällaista jäätynyttä cobblestonea, joka joskus pudottaa rautaa. Sitten molemmat käyttäytyvät kuin jäätymätön versio. Sitten meillä on täällä frozen trees, jotka voi kasvattaa lumelle, ja niitä voi käyttää ihan niin kuin mitä tahansa puita. Nämä puut kasvavat todella nopeasti. Sitten on jäätyneitä kasveja, eli nuo kun kasvattaa lumeen ja heittää jääblokin niihin, niin ne luovat edible frozen plant, mikä on edible, me en tiedä. Sitten on ihan jää, joka joskus asiat alkavat jäätyä ja sitten tulee jäätä. Okei, ja sitten on vielä ice shards.
niitä tulee zombeja tappamalla, puita rikkomalla tai blokkeja mainaamalla. Kun laittaa 2x2, niin saa tällaisen Ice Marine-blokin. Rakennetaan siitä portaali ja heitetään Ice Charge sinne, jotta saadaan se aktivoitua. Ja sitten kun mennään portaaliin, niin päästään jäätyneeseen ulottuvuuteen. Mitä ihmettä? Me en ymmärtä tiedä näitä ohjeita. Liian pitkät ja sekaavat ohjeet. Mutta aloitetaan nyt. Ja mikäs musiikki meillä lähtee käyntiin? Wiz Background, jota minäkin olen käyttänyt videoissani. Joo, hauska, että otettu tähän karttaankin. Ice Block. Niin tämä on Sky Block, mutta Ice Block. Okei. Nyt mä ymmärrän. Oli turhan monimutkaiset ohjeet tuossa. Eli... click the Frozen Wither. Mitäs tästä nyt tulee? Mä tarvitsin jostain blokkeja, että mä pääsen tuonne toiselle saarelle. Paljonkohan tästä saa hajottaa? Saankohan mä tämän itselleni, jos mä rikon tämän? En tietenkään. Pääseekö tästä hyppäämään? No pääsee. Nyt täällä on kamaa. Ehkä me en ota kaikkia. Tämä on kyllä niin sekava, että mä en tiedä jaksanko mä ruveta tällaiseen. Joo, en jaksa. En vaan jaksa ruveta tällaiseen. Tässä on niin hirveä homma. No okei, luovutetaan. Mie ei pysty tähän. Pitäisikö meidän katsoa, miltä viitonen näyttää? Koska tässä videossa ei ole vielä saatu oikein yhtään sellaista kunnollista pelattua, että kun on ollut jotain tuollaisia. Tai no se ensimmäinen oli ihan helppo alussa, mutta sitten kun piti tehdä se uudestaan, se ei enää ollutkaan helppo. Missä se olisi? Siinä. 5. Present Hunt. No aloitetaan tästä. Ja sitä voidaan jatkaa vaikka huomenna, jos tämä jää kesken. Mutta viidennessä ollaan nyt menossa, jos tämä olisi sellainen, mikä jotenkin jaksaisi tehdä. Eli pitää löytää 10 piilotettua lahjaa voittaakseni. Ja sitten napataan oikealla klikillä. Aloita. Minne ne on piilotettu ne lahjat? Tuolla on ainakin ensimmäinen. Joo. Tuolla on toinen. Mutta mitä mä nappaan sen? Hei, ei sitä saa tästä. Noin. Siinä oli toinen piilotettu lahja. Tämä ei niin vaikea ole. Että viitonen on tästä vähän mukavampi. Tuolla katolla on yksi. Tässäkin on. Eli nyt on löydetty jo 3. Sitten, missäs täällä vielä? Tuolla, eli 4 löydetty. Tämä on aika helppoa itse asiassa. Ja tuolta. Miten? 7. Täällä on levyjä. Laitetaan joku kiva musiikki soimaan. Tästä loppuikin toinen musiikki tuolla, niin nyt saadaan kivasti taas musiikkia. Mutta hei. Tämä. Oi, mä säikään niin. 5 lahjaa kerätty. Missä vielä? Tuolla joulukuusen päällä ainakin on. Katolla on.
yrittäisi löytää ne kaikki. Miten tänne pääsee? Noin, nyt on kerätty 6 lahjaa. 7 ja 8. Missä se vielä voisi olla? Nyt on 2 lahjaa vielä jossain hukassa. Täällä ei. Tuolla ihan, joo. Mutta sitten kun tämä ei meinaa toimia. No siellä on 1. Missäs vielä? Ikävä kun se ei meinaa toimia aina. Täällä. Noin, ja nyt se viimeinen sieltä vielä. Minulta menee koko ajan healthia, kun... Noin. No niin, siinä oli 10 lahjaa. Tuo oli ihan kiva tehtävä kyllä. Lopetetaan tähän tämän päivän jutut. Eli nyt oli joulukuun 3. päivä tänään oikeasti ja nyt on pelattu 5:een asti. Miksei tässä soi enää musiikki? Me en tiedä mitä sille kävi. No, ehkä se korjaantuu vielä. Joo, nähdään ehkä taas huomenna. Hei hei!